On, on. Kun mä menen sinne nyt, kun kukot polkee, niin saa näitä se vilpistele näin ja se... se ja... Ja kanat on sulosia. Ja siistiä elukoita. Ja niin kuin ota ne syliin helposti ja se antaa ilo itselleen. Kun kanansykologiksi kutsua, niin se, tää on mullekin tulee yllätys. Mä oon tiennyt kuin viime vuonna kesä kuin Maria, meidän komini, ja sanotaan viestintäpäällike, soitti mulle ja sanoi, että näin mua kutsutaan. Sano, onko näin? Jos näin, niin miksi ei? Jos mä oon ainut maailmalla kanansykologiani ja saanut siitä Atrian kautta ja meidän hyvä tuottaja parissa, niin ilman muuta mä otan lempin nimeksi. Mutta se kuuluu näitä, kun linnut tulee, niin siitä pitäisi kuuntella niiden ääni. Kato, kun ne on kylmä, niin se on tämmöinen kirkat ääni. Vai jos tilanne on näitä liian kuuma ja ne ahdistunut, niin jos toinen noppi siitä, niin se tulee tämmöinen kirkat ääni. Sitten katsoin niiden valo. Heti alusta, jos valo on liian pimeä, ne löytyy rahoja vesi, niin ne itkee. Se on kova äänillä. Sun pitäisi laittaa jotain korviin. Kana, joka voi vaan hyvin, niin ne on iloisia. Saa näitä ihan siivet, ne ihan niin kuin kesäaikana poikia ne tanssitaan, niin ne on siellä. Ja äänikin on erilainen. Mutta broileri tai kananliha Suomessa on parasta, terveellisempiä kuin muualla. Kun me ei kaita ihan antibiootia. Jos ajatellaan mun työkuva Atrialla, niin on, että mene katso olosuuteen joka kanalassa. Sen takia yksi niistä, sen takia mä oon palkattu tää tekemisessä. Ja me hoitaa nämä viimeisen päälle, että tulos on hyvä ja hyvä laatuisia. Tulee, kun kanalla on hyvä mieli, niin toivot suomalaisen syö enemmän. Syökä kanaa, syökä kanaa, syökä kanaa.